kielenkäsitys, esteetti tai raksisuudella keskeisesti. Me kaikki saamme edellyttää tehdä valintaa. Ja silloin se tuohon toiseen pallukkaan se kiteytyi ja silloin me lisättiin siihen 3 sanaa. Kehitämme osallistavia palvelujärjestelmiä ja demokraattisesti ohjautuvia kuntakonserneja kuntalaisten hyvinvoinnin turvaamiseksi. Eli osallistavia palvelujärjestelmiä, sen osallistaminen ja demokraattisesti ohjautuvia kuntakonserneja. Me kirjoitimme tämän toisinpäin, että vahvistamme kuntien edellytyksiä toimia kuntalaisten kestävän tulevaisuuden puolesta. Eli kerrottaisiin ihan oikeasti, mikä organisaatio on. Tuossa kun keskusteltiin siitä näkemyksellisyys ja kontra joku muu, niin jos me olemme vastuullinen vaikuttaja, niin voisiko sen vastinparina olla ennakoiva uudistaja? Vastuullinen vaikuttaminen on sitä, mikä seisoo kuntalain päällä ja ylipäätään näiden faktojen päällä, eli jalat tukevasti maassa. Mutta sitten kuitenkin meillä pitäisi olla niinku sondeerauskykyä tuonne tulevaan vähän pidempään. Okei, sitten sieltä. Joo, no niin, meillä oli todella vilkas keskustelu ja ensinnäkin tuohon päälauseeseen, niin haluttiin vielä tätä kuntien kanssa kumppanuutta korostaa niin, että lisättiin sana yhdessä kuntien kanssa, että se tulee vielä vahvemmaksi. No sitten me lähdettiin näistä pallukoista keskustelemaan, josta tuli todella niin kuin monisyinen keskustelu. Ja myöskin vaikuttaja, ne sanat riittää. Toimimme kuntien edunvalvojana, vaikka visioon ja jos niin ajattelee, että me niin hokea päässä, niin minun pitäisi sanoa, että vastata kysymykseen, että mitä me haluamme olla. Siis kun tuossa ensin puhutaan sitä, että rooli, niin mitä me haluamme olla, mikä on se, ja sitten haluan tekemään, niin sitten me tehdään sillä, mitä me ollaan. 15 sekuntia. Niin, 15 sekuntia sanoa, että mitä me haluamme olla. Kai se pitäisi pikkusen niin mennä sitten konkretiaan, että me ei sanotaan perustehtävässä, visiossa ja strategiassa kaikissa sanotaan edunvalvontaa, palvelua ja kehittämistä. Tämä kuntakonserni on minusta tärkeä tässä, mutta ihan niin kuin täällä mitä Kaija ja Leena sanoo tätä, että tuo elinvoima liittyy mun mielestä kuntatermiin, elinvoimaiset kunnat, mutta sitten kuntakonserni, että ne on niin kuin... Telemaan pois. Koko ajan käydään muun muassa jäsenkamppailua. Havaittiin kuitenkin tavallaan äsken siinä sen ensimmäisen valinnan. Mä otan täältä, jatketaan vielä tätä prioriteettikeskustelua, mutta mä palaan tähän otsikkoon, josta teillä oli kanssa tämä kuntaperusteisuus tulee näkymään, ettei sitä tule, jos mainitaan pelkkä kuntakonserni. Kuntakonsernissa on näitä eri toimijoita, niin se edellyttää, että kunnalla on vahva ote ja 3 vartin ajaksi. Nyt voit vaihtaa. Tämä on ihan ihmeinen. No niin, näin. Kuntakonsernin kuuluvat yhteisöt ovat ydinperhettä, eivät